minä vittulen kaikille. Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Eli tätä elämää. Auttakaa! Kylläpä siitä on paskaa aikaa. Korppi, terve, terve. Vau, upea perkse. Täällä on sattunut jänniä sinä aikana, kun sinä olet ollut tuolla ulkomailla. Niin kuin mitä? Kuningas pussasi Alfredia. Mitä sanot? Älä nyt hikenny. Onko se totta? Alfredhan keräsi rahaa maahan. Mutta jos kuningas oli vähällä päästä. Kuules nyt, Korppi, mitä sinulla oikein on mielessäsi? Mitäkö mielessä? Isoja asioita? Minusta tulee maahan. Mutta Kukahan se on? Kello on jo paljon. hei! Jospa lähtisit. Sinulla on paska kämppä. Mikäs tämä on? Vesiruohoja, Niitokone, niito. Alfred, asia vai haluatko kuolla? En jumala korppua. Että mitä? Jospa lähtisit. Tuoko oli asiasi? Kun me poltamme paljon paskaa, liukenee sellaisia aineita kuin paskaa, dioksidia ja se tappaa autot. Minulla ei siis ole mitään hätää. Ei tietenkään. Tuo vauhtihan on tajuton. Hyvä. Nostamme 103. Okei. Lähtee. Autohan kiitää kuin ahjus. Muistatteko te varmasti panna Yleensä en... Seis! No. Olisit vain pysynyt poissa vesi. Saasta, Asima.